Mitä repa vahtii? Mitä vahdit siellä? Päivää teille. Jaha, no niin, hyvä redi, kiitos. Me ollaan täällä mökillä. Tultiin siis pari päivää sitten mökille lomalle tänne ja tänään olisi ohjelmassa ainakin puutöitä. Ollaan just lähes tuonne pihalle. Pihalle tuota kantelee, milloin me tehtiin niitä viime syksynä noita halkoja, niin täytyy viedä ne tonne vajaan ja sitä ainakin uintireissu. Koira taas vetänyt matot täällä ihan rullalle. Lähetään sitten puuhommiin, niin saadaan sitä urakkaa vähän tehtyä. Ready! Tulee! Miau! 2 hours later. Tehty. Että tässä neitokaiselle, jos saadaan tää ovi auki, niin toi aurinkotuoli. Täältähän ne onkin helppo löytää, paitsi että ne eivät ole täällä. Oliko yksi tällainen tilattu teille? Häh? Oliko yksi tällainen tilattu teille? Jää. Siellä hän saa nyt ottaa aurinkoa ja pötkötellä. Onko kiva? Ei se kuule. Onko kiva? Mennään hakemaan vettä kaivolta. Annas mä otan. Ei käy huonosti, hei. Ai, otitte suoraan tänne. Joo, mutta haluat ottaa hämähäkkiä mukana. Hämy. Sitä et ota. No en ota. Älä edes koske se, hei. Seitti lähtee kyllä, sori, matka. Jos siihen tulee se hämähäkki. No eihän se tuu, kun se hämähäkki on tuo. No se on hirveästi roskaa. Niin no. Miksi? No kun ne on kaikki tossa pinnassa, sen takia kannattaa ottaa tuolta pohjalta. No ota pohjalta tuolla ämpärillä. No niin. Kaadetaan tästä ämpäristä sit sulle sitä. Joo, mut siihen ei saa tulla sit tähän mäkkiä. Täällä on kyllä jotain roskaa nyt. Mä oon niin hyvä enkus. Jaa, nyt mä katson. Puhdas vesi. Ole hyvä. Repa vahtii siellä. Ollaan just lähdössä uimaan. Meillä ei ole mökki siis järven rannalla, niin tuossa puolen kilsan päässä on ranta, missä saadaan käydä uimassa. Kun se on mun miehen sukulaisten mökki. Niin sinne mennään sitten polskimaan, mutta mä en kyllä välttämättä ui. Takapenkkiläiset ui saletisti. Mut mä pidän tän oikeuden olla menemättä. Ai sä et edes mene? Kuvita. En mä tiedä vielä meiks. Katota, miten kylmää se on. Hei hei hei, mä viskaatan sulle. Mä itkesin hakee tästä. Tästä ja näistä redieistä hae. Mä sä haluat heitetä sulle? Heitä vaan. Heitä. Ai jaha, ei tarvinnut edes heittää, kun hän meni. Mulla on oikeesti jonkin kokkinut. Jätä! Heillään vähän syvemmälle.
Onko se ok? Heitä vähän pidemmälle, niin sehän saa kerran. No siihen tuut. Jätä. Ja koira perässä. Tää on aika viileetä. Hyi saakeli. Äiti on nössö. Se ei uskalla mennä. Mimmi ehkä menee. Mä en kyllä uskalla. Katellaan sitten juhannuksena uudestaan. Uskallatko mennä? Synmän. Hyi olko. Tää on riippumatta kyllä. Tää on paikoista paras. Päivää. Mä ostin tää Fatboy riippukeinun joskus pari vuotta sitten tänne mökille. Tää on kyllä sairaan hyvä. Jos ootte ikinä miettineet, että onko hintansa väärti, niin todellakin on. Suosittelen hankkimaan. Mut tänään sain yhdestä työpaikasta. Tuli kieltävä vastaus. Se oli kaupan alan juttu. En nyt kyllä odottanutkaan mitään kauhean suurta menestystä siinä, mutta tuli paha haettua. Ja sitten tänään mun pitäisi vielä rustata kahteen paikkaan. Toinen on siis oma alan sote-alan paikka, mutta se on täysin erilaista työtä, mitä mä oon aikaisemmin tehnyt. Ja se on vähän 50-50, että riittääkö niinku osaaminen ja rahkeet. Omasta mielestäni kyllä olisin siihen hommaan ihan hyvä, mutta mä oon nimittäin aika nopea oppimaan ja omaksumaan asioita, kun pääsee vaan tekemään, mutta se, että välittyykö se aina sitten sinne toiselle puolelle, niin se on vähän eri asia. Ja toinen on sitten semmoinen ravintola-alan juttu. Et katsotaan. Jos jonnekin pääsis, niin se olisi ihan jeppis. Ei nyt ole mikään paniikki eikä kiire, että kyllä tässä rahat riittää ihan hyvin, mutta jossain vaiheessa olisi ihan jeppis. Otin tänne riippumattoon lehden. Ajattelin tässä pötkötellä ja kuunnella linnun laulua täällä nyt vain. Katsella puiden latvoja. Täällä se huomaa aina, miten nuo linnut laulelee täällä koko päivä. Kattokaa, mitä löysin täältä aitasta. Tämmösen vanha helmitaulun. Ja sit täällä on tämmönen vanha systeemi, millä voi terottaa vaikka kirveitä. Ja hieno vanha arkku. Tää on kyllä makee. Metropoliasta löysin tämmösen ilmaisen kurssin sijoitustoiminnan perusteet. Tän ajattelin kuulkaa suorittaa. Tää vaikuttaa erittäin mielenkiintoiselta. Kannattaa tsekkaa. Repsän kanssa tultiin iltapisuulle.
Hän saa kyllä olla koko päivän aika lailla vapaana tuossa mökin pihalla, mutta käydään silti aina myöskin tällä. Ei lähe perhana, siellä meni joku jänis. Hänellä on ihan kiva toi riistavietti. Onneksi on hihno. Musta mitä mä olin edes selittämässä. Joo, tosiaan innostuin nyt lukemaan sitä Metropolian kurssia. Sijoittamisen perusteet, sijoitustoiminnan perusteet. Mä oon siis itse aloittanut sijoittamisen yli 10 vuotta sitten. Ja mulla on koossa jo aika hyvä potti, sen takia mä en jaksa hirveästi ressata myöskään tästä työttömyydestä, koska mulla ei oikeasti ole hätää. Mä en vaan koskaan muista, että mulla on ne rahat siellä ja niiden on vähän niin kuin tarkoitus ollakin, että niihin ei koskettaisi. Mutta toki sitten, jos tulee tilanne, että täytyy ottaa sieltä, niin sitten niistä täytyy ottaa. Verojahan niistä joutuu maksamaan, mutta se on semmoista. Mutta tosiaan on itse tuohon sijoittamiseen sillä tavalla tutustunut, mutta ihan kaikki tämmöinen nippelitieto ei ole hallussa. Sen takia se on myöskin mielenkiintoista. Ja siis mua kyllä niin kuin uranakin tämmöinen sijoitustoiminta kiinnostaa. Joku sijoitusneuvoja esimerkiksi. Mutta mua myöskin urana kiinnostaisi esimerkiksi velkaneuvoja. Tai tämmöinen talousneuvoja. Nekin on mun sydäntä lähellä. Niin, tradenomilinjan kautta sinne ainakin semmoisen työhön pääsis hyvinkin sitten kyllä kiinni. Et siksi se on mulle tällä hetkellä se ykkösjuttu. Tänään ollaan ihan iisisti otettu ja odotas Redi vähän. Voi ihan kättä, mulla väsyy käsi. Oh, tuolla on jänis. Onneksi Repa ei huomannut sitä. Niin. Lopetellaan tää video nyt tähän. Kuuletteko käki kukkuu? Nää on kukkunut tänään ihan kulkaa kilpaa täällä. Niin lopetellaan tää video nyt tähän. Kiitos, jos jaksoit tänne asti katsella. Muista, Repa, tuleppa toiselle puolelle. Tule. Ja muistakaahan pistää peukun derrusta ylöspäin ja tilailla kanavaa, niin pistetään taas uutta vidiä. Voi olla, että jo huomenna kuvaan seuraavaa. Katsotaan vähän. Mutta palataan hei taas sitten seuraavan videon parissa. Ja saa laittaa tulemaan myöskin toiveita, jos semmosia on. Aina niitä mielelläni vastaanotan. Mut hyvää yötä teille. Morjes.